koira kalastaa. Kahtokaa ihmiset, katsokaa. Mikä täällä on kuha? Jes! Tästä se alakkaa. Tästä se kaas alakkaa. Elikkä Mikael on furjata. Minä ihan huvikseen tuossa nyt ensimmäisiä heittoja aamulla tein. Tota ahven keppiä vaan huvikseen rupesin testaamaan, niin herra kuha hyökkäs. Kyllä on mahtavaa, että nyt tästä se alakkaa. Aloitellaan pikkuhiljaa, niin avovesikausi 2018. Tästäpäs lähettäis vientämään kuhajakso kevään ensimmäistä. Ja joessa on tuluva aika yllällä. Virtaista on jonkun verran siinä. Ja minä heittelen tuollaisella kevyillä, sanotaan vieramman päällä. Sitten erilaisia jikejä tuossa. Ja toinen mitä minä heittelen sitten niin on perho. Four way. Spintupai four way perho ja se on tuommoisessa tapsissa mulla kiinni. Kiinni ja tuota semmoista hiasta uittoa lähettää tekemään kuhalle. Leijut, että mahdollisimman pitkään leiju se viehe siellä ja lähettän kahtomaan, että mitä se kuha semmoista tuumas. Sieltä tuli seuraava. Toinen kuha tälle kaavelle. Ja viehehän on nyt ne, niin mikä siellä on, niin suussa, niin siellä on perho. Spin to pay four way. Four way. Oranssi keltainen four way osuus. No niin. Nyt otti perhoon tuossa. Four way. Pies irti. Pies piru irti. Se ei ollut kunnolla kiinni. Sieltä tärppäs. Mulla on Mikado Furio täällä 13 senttinen. Sinertävän värinen. Formeihin ei nyt ottanut alussa, mutta heti kun laitettiin tuo Furio, niin iski kuha kiinni. Kahtokkeja. Kahtokkeepas tuosta. Ja aika hyvin on siellä suuverkissä viehe, että tuota hyvin imassa, se on 13 senttinen tuo, ettei se ei ole mikään pieni viehe. Nyt joku nassatti. Joku nassatti sieltä. Mä taittaa kuha olla. Värinästä pietellä. Tulepas tänne kaveri sieltä. Ja four way. Pikkusen on tuosta suupielestä kiinni, ei kato ihan imasu tuota suuhun, mutta suupielestä. Nyt laitan vihreän four way ja heti tuntui kelepoa. Joo, eiköhän tässä ala ollut ensimmäinen kuhajakso pulukassa. Tästä se syönti päivä päivältä parannoi ja tuota näin nikkästi ja kohta päästä lähettää järvellekin venneläisten kahtelemaan kuhia. Ja tuota
seuraavassa jaksossa tullaan varmaan jo järveltä materiaalia, mutta ja sitten tullaan tästä, kunhan se alkaa se todellinen niin sanottu kuharalli, niin tämä on vasta niinku semmoista alakua. Kiitos kaikille, kun katsoitte videon, ja palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro. vkstore.fi